Ei, kiitoksia mahdollisuudesta tulla tänne Raijuttuun puhumaan. Ja muutama sana tosiaankin itsestäni, että THL:ssä mä oon kehittämispäällikkönä ja vammaisuus on se mun vastuualue. Eli meillä on semmoinen 5 henkilöä vammaisasioita tuolla hoitamassa pääasiassa tuossa Miina-Liisan yksikössä. Ja nyt jos tuosta menneisyydestä puhuu jotakin, niin sanon semmoisen, että oli kiva kuunnella tuota asumisen asioita, koska mä oon aloittanut urani kävelyttäjänä kuntoutuslaitoksessa ja sitten mä olen aloittanut hoitoapulaisen sijaisena Vantaan palvelutalossa aikoinaan, nimeltä Vantaan palvelutalossa, jossa nykyään on vanhuksia. Se oli silloin vammaisten 60-paikkainen kerrostalo, jossa mä olin sairaanhoitajanakin jossakin vaiheessa ja sitten mä olen ollut Jyväskylässä perustanut semmoisen vastaavan ison palvelutalon vaikeavammaisten. Ja vanhuspuolellakin on käyty toiminnanjohtajana Keravalla, kun palattiin tänne päin takaisin. Sitten semmoinen iso johtamisen haaste oli tuo Espoon vammaispalvelujen päällikkönä vierähtäminen ja sitten mä palasin taas tänne. Eli mä oon ollut välillä Stakesissa, olin silloin jossakin vaiheessa kehittämässä asumispalvelujen laatua. Ja se oli valmistu silloin aikoinaan 2003 vammaisten kohdalla. Ja silloin tuli mietittyä laatuja ja kaikkea. Ja jopa heräs yöllä synnin tunnossa siihen, että oli tehnyt joskus jonkun asian tosi väärin. Koska eilen Martina Nygård, meidän varsinainen vamohenkilö tässä meidän tiimissä, niin hän kysyi multa, että kun me mietittiin tätä johtamisen prosessia kaiken kaikkiaan, niin hän kysyi, että voiko johtaja tehdä virheitä. Mä sanoin, että just, niitähän tulee aina tehtyä. Eli tämä oppiminen tapahtuu opiskelun kautta, käytännön kautta ja ajattelun kautta. Ja mä tämä aamupäivä on ollut hirveän kiinnostava ja kiitoksia esiintyjille ja mä ajattelin, että ehkä näkyy erilainen näkökulma nyt tähän johtamiseen ja kaikkeen. Tässä lukee johtaminen prosessina. Mun mielestä johtaminen on prosessia ja Uudessa testamentissa sanotaan, että sekä joka johtaa, johtakoon toimeliaasti. Musta se toimeliaisuus on siinä se hauska sana. Siis se, joka johtaa, niin johtakoon toimeliaasti. Se tarkoittaa seurakuntaa, mutta diakoniaa ja kaikkea tämmöistä. Musta tämä toimeliaisuus on semmoinen niinku kiva juttu. Ja se on prosessia, että pitää mennä eteenpäin. Katsotaan nyt, miten näiden mun diojen... Ai niin, se oli tämä, mikä on kulunut. Tässä on semmoinen THL, mistä ei näe nuolta, niin sitä pitää painaa. Tämä onnistunut prosessi, eli onnistunut toimeliaisuus, niin se on onnistunut johtajuus. Sen taustalla on se. Ja mä yritän avata vähän, miten mä tällä hetkellä ajattelen tästä johtajuudesta. Ja meillä on tosiaankin tämän esityksen lopuksi mä kuvailen vähän sitä meidän vamohanketta ja mitä siinä on tällä hetkellä menossa ja mitä siinä liittyy johtajuuteen sit siinäkin asiassa. Tässä on tämmöinen suo tuolta Kemiltä. Ja mä mietin tätä meidän tulevaisuutta. Tuossa oli se edellinen tie. Se, että meillä on tulossa sote ja meillä on muutokset, joita on hyvin kuvattu noissa edellisissä esityksissä. Ja, että miten pitää varautua siihen suolle menemiseen ja muuhun tämän tyyppisen asioihin. Niin se on iso johtamisen kysymys. Mä oon täysin samaa mieltä, kun erityisesti kun Vantaan edustaja puhui. Mä en tiedä, lähtikö hän jo. Ei kun tuolla löytyy. Hyvä. Mä oon täysin mielestä, että tämä kaatuu johtajuuteen ja tätä mahdollistuu tämä kaikki tulevaisuus johtajuuden kautta. Ja johtajuudella mä tarkoitan sitä meidän kaikkien johtajuutta. Oman työn johtamista, oman elämän johtamista, ammattilaisten johtajuutta. Mutta johtaminen on tämmöinen matkan tekemistä ja niiden asioiden eteenpäin viemistä. Ja sitten kun jos mennään tuonne suolle, niin se pitäisi niinku tunnistaa, niin me tarvitaan tietoa. Tällä hetkellä on hirveän paljon, tai ainahan on ollut erilaisia ismejä johtamiseen ja kaikkeen tämmöinen, tai organisaatioihin on liinausta ja on palvelumuotoilua ja on prosessijohtamista ja on sitä ja tiedolla johtamista. Kaikkea voi käyttää, mutta pitää tietää missä käyttää, mitä käyttää ja miten käyttää. Ja sitten pitää muistaa se terve maalaisjärki, että mitä varten on menossa sillä suolla. Ja jos mä lähden suolle, tämä on mun veljen ottama kuva, niin hänen kanssaan tuolla suolla liikuttiin, niin kyllä oli hirveän hyvä, että hänellä oli niin kuin vähän tuntemusta. Ja eilen kun lueskelin taas jotakin johtamiskirjaa, niin huomasin, että siellä on tiedolla pystytään, että mitä johtajan yleistieto on hirveän tärkeä. Että
osaa niin kuin yleistietoa, niin se auttaa johtamisessakin. Koska silloin ihmiset on erilaisia ja on helpompi sitten heidän kanssaankin keskustella. Tämä seuraava dia on Exoten Riitta Hakoman esityksestä. Riitta ei päässyt, hän vetää mun kanssa sitä Vamon johtamisen opintopiiriä. Ja Riitan kanssa mulla on paljon puhuttu johtamisesta. Ja hänen diasarjassaan yhdessä on tämmöinen tärkeintä on luottamus. Mä tietysti ennen kuin mä laitoin tämän tähän näin, niin mä mietin sitä, että kuvaako tämä niin sosiaalipalveluja tai terveyspalveluja. Että, kuka, että onko se asiakas, joka on sen omenan kanssa seisomassa vai kuka tähtää. Mutta ei mennä tähän näin nyt syvemmälle, että mikä tämän niin kuin lopullinen. Mutta Exote on tehnyt paljon töitä tämän kanssa ja meillä on Riitan kanssa ollut erittäin kiinnostavia keskusteluja tosiaan, että mistä tässä on kysymys ja miten me saadaan hoidettua näitä asioita eteenpäin tulevaisuudessa. Mutta se luottamus, niin se on tuon Juutin, Pauli Juutin ja aika uuden kirjan mukaan, niin se on luottamus kasvaa silloin, kun meillä on me työstetään näitä pyrkimystä unelmien saavuttamiseen, että meillä on unelmia. Ja mun mielestä tuossa molemmissa edellisissä esityksissä oli unelmista kysymys. Asiakkaiden unelmista, asumispaikajutun ja työntekijöiden unelmista ja sitten Vantaalla ehkä unelmasta, että olisi niin kuin tosi hieno Vantaan asumispalvelut tai jotakin palvelut. Näin mä ajattelin. No sitten on arvojen työstäminen. Tämä arvojen työstämistä sanotaan kaikissa kirjallisuudessa, että se on erittäin oleellista. Ja työn johtajan pitää, tai esimiehen pitää ensiksi työstää omat arvonsa aika lävitse. Miettiä, että onko ne samanlaiset kuin tässä organisaatiossa. Mitkä mun oikein, niin kuin, mitä mä ajattelen? Ja mitä ne arvot kaikkiaan on? Se edellyttäisi ihan omaa esitystään. Ja sitten sen jälkeen vasta voi niinku ehkä alkaa keskustelua muiden kanssa ja alkaa muuttamaan niitä yhteisiäkin arvoja. Hyvyyden tavoittelu on nykyäänkin aika monessa paikassa ja siitä on olemassa ihan, saa olla hyvä. Et se on musta hieno juttu. Ja hyvää tehden voidaan yrittää. Silloin saa jonkin verran anteeksi, kun jos yrittyy. Niinku ajatus on positiivinen ja myönteinen. Aitous. Erityisesti noiden arvojen ja hyvyyden kanssa, että jos yrittää olla niin kuin epäaito. Jos on vihainen, niin eihän se, niin kuin, sehän näkyy kehon kielestä. Sanotaan, että suurin osa meidän viestinnästä on kehokieltä. Jos mä nyt tässä vaikka, mä en ole yhtään jännittynyt, musta on ihana nähdä paljon näin paljon ihmisiä. On pikkusen jännittää, miten tämä aika menee, mutta yritetään nyt reippaasti mennä, että rauha sitten tuolta heiluttelee sormiaan. Niin tämä aitous on sitten kuitenkin se oleellinen asia. Et jos me yritetään olla ihmisille hyviä, arvostetaan toisiamme ja sitten meillä on joku unelmakin, että miksi me ollaan töissä. Ja sitten meille tulee tämä oikeudenmukaisuus. Ja sitten aitoudessa on tämä rehellisyys. Niin siitä se lähtee tämä luottamus. Jota me tarvitaan nyt niinku 100 kertaa enemmän kuin aikaisemmin näissä tulevina vuosina. No sitten on tämmöinen Hannu Tapani Klamin 90. Oikeudenmukaisuus syntyy normit plus käytännöt. Ja normeista voi sanoa tämän päivän Hesarinkin perusteella se, että normeihin pitää pystyä vaikuttamaan. Eli ne pitää olla niin kuin oikeudenmukaisuuden kanssa samassa linjassa. Et lainsäädäntökin on ihmisten tekemä. Et meidän pitää pystyä vaikuttamaan ja viestimään, jos normeissa on jotakin ongelmia. Mutta pelkät hyvätkään lait ei tee mitään, jos meillä ei ole käytäntö kunnossa. Aikoinaan laatusuositusta rakentaessani kutsuin laatua semmoiseksi vessalaaduksi. Eli asiakas ja työntekijä, kun on vessassa, työntekijä auttaa asiakasta, niin siellä kahdenkeskisessä tilanteessa syntyy se aito laatu. Et miten niissä, niin kun sit, silloin kun ollaan piilossa, yksityisyyden suojassa tai jossakin tilanteissa puhelin kontakteissa. Mutta oikeudenmukaisuus, sitä kannattaa miettiä arvona, mitä se merkitsee ja kenelle sitä haluaa antaa, sitä oikeudenmukaisuutta. No sitten on tämä Juutin tämmöinen esimies voi kehittää omia arvojaan, tai hänen pitäisikin kehittää omia arvojaan. Hän ei kuitenkaan voi teeskennellä, että hänen arvonsa ovat samat kuin organisaatiolla. Siis jos ne ei ole, sillä tuo epäaitoisuus paistaa hänestä läpi ja muut huomaavat sen helposti. Ja se on aika tuhoon tuomittua. Eli tuollaisessa tilanteessa pitää pyrkiä muuttamaan joko omia arvojaan tai sitten sen organisaation arvoja. Riippuen tietysti mikä se arvo on. Kun esimies on pohtinut omia arvojaan ja niiden suhdetta organisaation arvoihin, hän voi käynnistää arvokeskustelut vasta-alueensa olevien henkilöiden kanssa. Ja he voivat sitten vaikuttaa siihen arvokeskusteluun.
tämä minut pysähdytti, kun minä Liisa sanoin, että mä olen ollut käynyt koulutuksessa. Mä olin koulutuksessa, niin siellä oli yhdessä kohdassa, mulle tuli jostakin teksteistä sitten semmoinen, että mitä ongelmaa olet ratkaisemassa? Sitä kannattaa miettiä, että mitä ongelmaa on työssään ratkaisemassa, mihin on palkattu, mikä on se ongelma? Ja kenen se oikeasti on se ongelma? Joku nojasi nyt tähän, tuohon valomerkki, ei nyt vielä ihan. Siinä on niitä nappuloita ylimmäiseltä, kun painaa hyvä, nyt tuli. Mitä siis tavoitellaan, mitä tekemällä ja mitkä ovat reunaehdot toiminnalle, että mikä on se prosessi? Mutta sitä kannattaa kysyä aina itseltä, että mitä ongelmaa olen ratkaisemassa, että pysyisin perustehtävässä. Ja tässä yhteydessä mä oon miettinyt meidän tiimin, että mikä on ongelmaa me ollaan ratkaisemassa ja se on meidän yksikössäkin, että me ollaan, pyritään puolustamaan niitä, jotka on heikommassa asemassa toimintarajoitteen perusteella. Ja erityisesti vammaispuolella me ollaan miettimässä niitä, että miten me saadaan oikeudenmukaiset ja toimivat palvelut kaikille niille, jotka tarvitsevat vammaisuuden perusteella palveluja. Ja miten me autetaan niitä, jotka tekee päätöksiä, niin tekemään niitä oikeita päätöksiä, jotta ne olisivat oikeudenmukaiset ja lailliset ja toimivat. Tätä tietoa tarvitaan tietysti näistä just onkin takia, että me tiedetään, mitä ongelmaa ollaan ratkaisemassa ja että me kerätään tietoa monelta tavalla RAIN ja muiden asioiden avulla. Ja sitten se vaikuttavuus, että mitä se vaikuttaa. Tiedon kerääminen on ja sen jälkeen ymmärryksen luominen siitä ja sitten haastaminen sen, että miten sitä eteenpäin viedään. Useinhan tiedon kerääminen jää niin kuin pelkkään sinne johonkin kasaan. Että se, sen työstäminen on iso asia. Ja sehän on vaarallista, kun kysytään asiakkailta ja sitten ei annetakaan palautetta. Siihen on niin itsekin syyllistynyt. Että ei kerrotakaan, mitä sille tiedolle sitten tehtiin tai mikä oli se tulos. Mutta sitten tämä organisaatioiden oppimisen este vai onnistuminen mahdollista, niin onko se organisaatio mahdollista? Erilaisten organisaatioiden oppimiskyky vaihtelee todellakin paljon. Ratkaisivaisuutta oppimisen suhteen on se, että käytäntöjä julkituotu, siis se esimerkiksi arvo ja puhuttu kuvaus käytännöstä eivät poikkea toiseltaan. Nyt esimerkiksi tämä Vantaan esimerkki. Vähän lähti pois jo, mutta kuinka totta se on niin kuin kokea asiakkaat esimerkiksi siellä tai työntekijät. Et se on iso asia, että silloin pitää olla hirmu rehellinen. Et se rehellisyys on niin kuin parempi asia kuin semmoinen kaunis totuus. Koska ristiriitaisuudet aiheuttavat, ettei koetusta pystytä oppimaan, koska sanallinen kuvaus ei ole oikea. Eli miten sanotetaan sitä omaa tilannetta. Ja se on tietysti parempi, että yhdessä sanotetaan ja yhdessä kuvataan, koska ihmiset on erilaisia. Sitten jos yksilö kokee itsensä organisaatiossa uhatuksi tavalla tai toisella, niin oppiminen tulokset laskevat. Eli että sanotaan, että me ollaan demokraattisia, me ollaan niin avoimia, me ei saa puhua. Sitten kuitenkin sanktioidaan esimerkiksi puhumisesta. Tai joku kokee, että hänet sanktioidaan. Tässä se iso haaste on. Tämmöistä puhutaan silloin suojautuvasta yksilön käyttäytyminen silloin, jos koetaan uhkaa. Ja tuossa ensimmäisessä toiminnan muutoksen välttäminen epäonnistumisen pelon vuoksi. Roolien ja kasvojen säilyttäminen, heikentynyt työsuoriutuminen ja ehkäisee yksilön oppimisen suojaavat rutiinit. Mitä se vaikuttaa asiakkaan, että jos ollaan tämmöinen niin kuin semmoinen pelokas kulttuuri tai ei riskinhallintaa eikä riskinoton kykyä. Tarpeita ei kohdata, kokee organisaation tai virkailijat vieraana, palvelut haetaan muualta. Ja tämä on musta semmoinen. Yksi esimerkki, niin on, jos ajattelee, niin on vähän niin kuin entinäaikaisen rautakauppa, josta ei löytänyt koskaan työntekijä ja ne oli vaan piilossa jossakin. Vaikutukset organisaation viivyttää tai ehkäisee päätöksiä ja tehtäviä, koska kaikki pakoilee jossakin. Lisää yksilöiden ja ryhmien jännitettä toimintatodellisuudesta vieraantunutta. Jäykkyys, pysähtyneisyys, työmoraalin heikkous leimaa organisaatio tyypilliseksi byrokratiaksi. Byrokratia voi olla tietysti vähän demokratiaakin, mutta tässä on hyvin pitkälle tämmöistä negatiivisesta rigiditeetistä. Siis turvallisuus koettu ympäristö tekee henkilökohtaista vastuunottoa, kokeilevaa ja riskejä kaihtamatonta oppimista. Sen myötä myös organisaatio oppii. Tämä on siis vuodelta 1991. Soisin, että mekin opittaisiin nyt vähitellen viemään eteenpäin. Koska sitten tämä turvattomuus aiheuttaa suojautuvaa käyttäytymistä. Ja mä mietin nyt, kun meille tulee sote. Luultavasti 2020. Puuttuu aika moni laki. Kuinka paljon asiakkaat ja työntekijät ovat turvattomia? Ja silloin se vaatii sitä johtajuuden tuomaa turvallisuutta. Erven paljon.
No sitten tämä kaikki on myöskin tämmöinen eräliisaiden hyväksyminen. Martinalta kysyn, että otetaanko tädiä pois, kun tuota kelloaikaa on niin vähän. Nehän sanoo, että tämä on erinomainen kuva. Tämä on muista Harri Leivon tuolta Invalidiliitosta aikoinaan. Tämä on tuolta Pietarsaaresta joku tämmöinen seppä, jolla kävi pyörätuolin korjauttavia asiakkaita. Ja ne ei päässyt, niin hän laittoi tämmöisen, ne ei päässyt sinne hänen luokseen kunnolla, niin hän laittoi jonnekin kauemmas tämmöisen ovikello, jolla hän niin vammaiset voi soittaa. Musta on ollut aina viehättävä, että se on palvelu, että jos on tahtoa, niin on sitten niin kuin konstejakin ja keinoja. Mutta tämä suvaitsevaisuus prosesseissa, että pystytäänkö me suvaitsemaan toisiamme ja erilaisuutta, koska sitten jos erilaisuutta organisaatiossa siirretään hirveän heikosti, niin se on ongelma. Mä oon joskus aikoinaan nähnyt semmoisia organisaatioita, joissa johtaja ja hänen lähimmät työntekijät oli kloonattu. Ne oli ihan samanlaisia kaikki. Miolla Minna-Liisan kanssa samanlaisia onneksi, eikä teijäkin on, että me ollaan hyvin erilaisia. Ja sitten mä sanoin, että se on hyvä. Eli jos ei, että pitäisi aina miettiä, kun palkkaa työntekijän, niin ottaako itselleen niin kuin samanlaisen ihmisen vai ottaako haastajan erilaisuuden. Sitä kannattaa miettiä, että minkälaisen tiimin rakentaa. Ja kestääkö joku organisaatio sitä erilaista kysyjää, sitä opiskelijaa, joka tulee sen tyyppisesti. Koska sitten jos me ei kestetä organisaatiossa sisällä työntekijöinä erilaisuutta, niin miten me kestetään asiakkaiden erilaisuutta? Ja tässä kohdassa mä tietysti mietin aina vammaisten erilaisuutta ja sitä, että onko heillä ihmisyyttä kaikissa paikoissa. Puhutaanko me jotenkin, pyritään tekemään niin kuin mahdollisimman tavanomainen elämä, mutta miksei me tehdä tavanomaista elämää, auteta rakentamaan. Et laitetaan, lokeroidaanko me asiakkaatkin. Sitä kannattaa miettiä. Mutta toimiva yhteisö, tasa-arvoisuus, demokraattinen päätöksenteko. Avoin kommunikaatio, rehellisyys, todellisuuden kohtaaminen, luottamuksen periaate, käytännön toteuttaminen, yhteisöllisyys, yksilöllisyyden ja yksilön kunnioittaminen, terveen järjen periaate. Ja nämä periaatteet on muistaakseni 40-luvulta. Me ollaan nyt jouduttu siivoamaan, kun me muutetaan avoimeen ja liikkuvaan reppumaiseen organisaatioon, jossa meillä ei ole omia työpisteitä eikä huoneita, niin mä oon heittänyt aika paljon pois vanhaa asioita, mutta mä oon sitä veikkaan, että kyllä sitten kannattaa 50-luvullekin joskus kurkistaa. Ja nämä on aikoinaan luotu nämä demokraattiset organisaation periaatteet niin ihan sieltä 40-50-luvulta lähtien. Ja ne on ihan samat kuin siinä sen luottamuskaaressa. No, sitten mulla on esimerkkinä, että mitä niinku, tuleeko jotakin viljaakin näistä jutuista, vaan onko tämä vain kehittämispäällikkönä vaan höpöttää näitä juttuja, että mitä me ollaan niin kuin oikeasti tekemässä. Joskus kuulee sitäkin. Meillä on ollut tämmöinen Vamo-hanke, käynnisty 2016. Käytiin 2015 käytiin Tanskassa tiimin osan porukan kanssa ja huomattiin siellä, että siellä oli semmoinen Vuxen Utreet, semmoinen prosessimalli, millä asiakkaita kohdataan ja millä tavalla ne viedään asioita eteenpäin. Ja silloin meille kalahti päähän, että meidän pitäisi ehkä käynnistää Suomessa tämmöinen asiakasprosessiin liittyvä kehittämishanke. Ja saatiin ESR-raha ja tämä hanke käynnistyi sitten 2016 syksyllä. Siinä on Kynnys ja Invalidit on tämmöinen asiakasjärjestöinä mukana vaikuttamassa. Siinä on Lapin yliopisto johtaa tätä varsinaisesti ja tekee tutkimusosiota. THL:n vastuulla on kehittämisasiat, Espoo tai kehittämistyön koordinointi. Espoon kaupunki on mukana, Exote palvelutuottajana, Eteva Exote on siis palvelutuottaja ja alue, Eteva ja Rovaniemi. Ja näytän teille muutaman, siis tähän päättyy vasta 2019, mutta meillä on tämmöinen ensi viikolla sellainen, taas sellainen sessio, jossa me katsotaan, mitä ollaan saatu aikaiseksi. Ja välillähän tietysti näyttää täältä asti, että ei saada mitään aikaiseksi, mutta kun tavataan niitä kehittäjiä ja sosiaalityöntekijöitä, niin jokaisessa alueella on joku kehittäjä, joka käyttää puolet vähintään työajasta tähän hankkeeseen ja kehittää sen alueella olevia. Ja sitten tässä on hyvin vahva osallisuusryhmät. Tässä on valtakunnallinen osallisuusryhmä ja sitten on alueellisia osallisuusryhmiä. Ja erityisesti vammaisten lasten vanhemmat on kokeneet, että he ovat saaneet Espoon ottanut sen asian äänensä kuuluviin.
Tavoitteet on asiakasosaajan rajoittavien mahdollistavien tekijöiden paikantaminen asiakkaiden elämäntilanteessa ja vammaisuusosaajatyön prosesseissa. Eli me yritetään tätä prosessia avata. Ja sitten löytää sieltä ne kohdat, missä se asiakas tulee ylikävelletyksi tai asiakas ei saa järkevällä kohdalla. Sitten me yritetään tehdä käytäntöjä ja kehittämisasioita. Ja sitten vammaissosiaalityön asiantuntijoiden tunnistaminen ja tunnustaminen. Että onko semmoista kuin vammaissosiaalityö? Että geriatrista sosiaalityötä on ja kaikkea sitä, mutta onko vammaissosiaalityötä olemassa? Ja pitäisikö sitä olla ja minkälaisena? No meillä tulee sitten, tulkaa seuraavaan sitten seminaariin, niin voidaan kertoa. Tuossa on ollut tuo Espoon lasten, ne tekivät kyselyn. Siinä on tehty asiakkaille iso kysely, joissa noin yli 400 vastasi aikuisia ja näihin vastasi noin 80 lasta vastasi tähän lasten kyselyyn. Ja nyt mä tunnustan, mä ajattelen, että ei kukaan lapsista vastaa mihinkään ja kukaan jaksa mihinkään kyselyyn vastaa. Tämä on ollut supersuosittu. Siinä kysyttiin, miten ihmiset toimisivat ja minkälaista tämä elämä voisi olla. Tässä on yksi dia nyt, tämä on Helin tuolta Espoosta, niin hänen diasarjasta. Hän on nähtävissä vammaispalvelujen neuvottelupäivien videoilla, jos haluaa mennä katsomaan meidän käsikirjasta. Minusta ihaninta on tuo yksi, että toivon niin, että puhuu niin kuin ihmisille, on yhden lapsen toivomus. Ja tästä on, ja ne oli hyvin pitkälliset aikaa. Sitten oli vähän pullaa ja kahvia, voitaisiin juoda ekana ja mehua. Et otetaan tämmöistä niinku rauhallisuutta. Näiden lasten kommentista, näistä tulee nyt raportti jossakin vaiheessa, niin on todella paljon opittavaa meillä kaikilla. Koska tätähän tämä elämä on. Puhutaan niinku ihmisille, arvostetaan ja viedään eteenpäin. No tästä nyt ei saa kyllä mitään silmää, mutta älkää kattokokkaan. Menkää Innokylään. Innokylässä on johtamisen opintopiiri. Mille kävi niin hassusti, että koko hanke oli hienosti suunniteltu ihan professoritasolta. Ja sitten me huomattiin, kun hanke oli käynnistynyt, herran jestas, tästä puhtuu johtamisen pala. Ja jos ei mitään asioita johdeta, niin ei sitten ihan välttämättä. Se, vaikka me kuinka hienosti vietäisiin se sosiaalityöprosessit, jos johtajat ei sitoudu näihin asioihin, niin ei ne mene edes näissä kuudes paikassa eteenpäin. Nyt me ollaan pyöritetty Innokylässä semmoisen johtamisen opintopiiriä ja tervetuloa. Tuolla on 24.5. on Tiina Vormisto. Exotesta tulee alustamaan verkostojohtaminen. Tilaisuus pidetään. Mä avaan sen sitten vielä. Ja siellä on paljon aineistoja. Meillä on ollut äärettömän kiinnostavia keskusteluja. Et on ollut aina alustus ja sen jälkeen keskusteluja. Ja kerran oli ilmoittautunut 4 ihmistä, niin yhtäkkiä oltiin 12, oltiin siellä yhdessä huoneessa, joka oli 4-6 hengelle tarkoitettu. Et nyt mä yritän miettiä, että jos me tuo 24.5. niin jotenkin rakennetaan vähän eri konseptilla, että sit voi tulla avoimesti. Tästä on tarkoitus tehdä aineistoja. Kaiken kaikkiaan tämä löytyy Innokylässä nämä kaikki. Mutta tuossa oli tuo 7.2. oli tuo seminaari. Vammaissosiaalityön organisointi, työn kehittäminen ja työnjako mahdollistavat johtamisen välineenä. Tämmöinen seminaari oli täällä ennen vammaispalvelun neuvottelupäivä, oli tämmöinen pre-seminaari. Täällä oli 80 ihmistä ja siellä Rovaniemeltä Maija Tervo, joka vammaispalveluista johtaa, Maija on siellä töissä ja hän on tässä hankkeessa mukana. Ja heillä annettiin rahat tästä hankkeesta puolikkaalle sosiaalityöntekijälle, kehittäjäsosiaalityöntekijälle, ja palkkasi kokonaisen. Ja niin Maija sanoi tässä esityksessä, kun hän kertoi tätä, että vammaissosiaalityön prosessi ei toiminut. He huomasivat, että se ei toiminut. Luottamus oli kateessa sekä asiakkaiden että työntekijöiden. Henkilöstö voi huonosti kaikilla mittareilla. He käynnistivät tämän hankkeen aikana tämmöisen kehittämisen, se oli monitahoinen. Ja se voi Maijaltakin katsoa, ja meillä on olemassa vammaispalvelun käsikirjassa on nämä slaidit Maijalta. Mutta hän lopetti tämä Maija ja sanoi, että kun hän on nyt saanut innostuneesti tehtyä hyvin paljon eteenpäin, ihmiset voi paljon paremmin. Johtajan tehtävä on rohkaista, tukea ja kannustaa työntekijöitä. Ja hän oli ottanut vielä semmoisen asian esille, että hän oli se, joka oli Rovaniemellä hyvin paljon vähemmän asiakkaita kuin jossakin muualla. Joo, minuutti. Nyt huomasin. Se on kiva, kun ei kato ollenkaan sinne päin. Tämä on huonosti johdettu tämäkin esitys, että Maija otti sen asian, että hän on niin, että johtava sosiaalityöntekijä on se asiakkaiden etuvartiossa yhdessä tapaamassa asiakkaita. Et me yritetään löytää erilaisia malleja toimia, että on Vantaan malli, Helsingin malli, Rovaniemen malli, Tervolan malli, Joensuun malli.
Mutta tässä on esimiehen sisäinen maailma, vuorovaikutus muiden kanssa. Ja jaettu johtajuus on se tavoite. Työyhteisö voi kehittyä jaetuksi johtajuudeksi, että alueen jäsenet pysyvät omatoimisesti ja koordinoidusti kehittämään omaa toimintaa perustehtävän suuntaisesti. Ja tämän aamun Hesarissa, mä poikkeuksellisesti luin koko Hesarin myöskin ton urheiluosaston, mitä mä yleensä koskaan luen, mutta siellä oli tämä Detman, joka oli tämä Susijengin valmentaja on edelleenkin, ja hän sanoi, että mikä oli musta ihan kiitetty tämän, muutosta ei voi tehdä ulkopuolelta, eli pitää olla sisällä. Asiat kannattaa pitää yksinkertaisena. Ihmiset ovat erilaisempia kuin ikinä arvaisi. Se on se rikkaus, erilaisuus. Ja sitten hän sanoi siinä, että oppimisen lähtökohtana on, että olla hakea mahdollisuuksia eikä uhkia koko ajan. Että etsitään se mahdollisuus. Otetaan johtamiskoulutuksessa noti, ottakaa pikavoittoja. Että jos löytyy sellainen asia, mikä saadaan heti korjattua, niin korjatkaa se heti. Ja tämä on mun, lopetan tähän näin pitkospuihin. Haave tulla lujaksi, pysyä pehmeänä. Siinä on haavetta kylliksi yhdelle elämälle. Musta on Tabermanilta ihan johtamiseen. Pysytään pehmeänä, mutta ollaan lujia. Sitä tarvitaan. Hyvää iltapäivää.